ihminen ei ole ikinä valmis. Ihan sama, että se 60-vuotias, mä oon 30 nuori. By the way, nuori. Okei? Okay? Mäkin oon 30. Sä katsoit mua. Sä katsoit mua silleen, damn you old! Damn you old! Mut cheers for that, 30's club. Näin. Mut siis mä opetan itselleni koko ajan uusia asioita. Ja tavallaan mä oon aina ollut sellainen ihminen, mä tykkään ideoida hirveästi, mut sit taas mä tunnistan itteni toisessa lokerossa, että mä oon myös se tyyppi, joka osaa unohtaa ne asiat tosi nopeasti. Niin tavallaan mä opetan itselleni uudelleen sinnikkyyttä ja mä haluan myös nostattaa niitä epämukavuuden tuntemuksia, jotta mä pystyn kääntämään ne voimavaraksi. Ja sitä tunnetta ei voita mikään.